No niin, siinä Sirkka Keränen hiukan maalaili loppuun, että kaupungin avustus saattaisi tappaa toiminnan, mutta te Paskakaupungissa olette kuitenkin uskaltaneet jopa hakea kaupungilta hiukan avustusta. Miten siinä kävi? No, me ollaan muutaman kerran haettu ja siinä joskus jotain saatu. Tänä vuonna muun muassa kävi silleen, että allekirjoittanut unohti että mikä päivä se vuosiavustusten deadline olikaan. Niin siinä sitten kävi lopulta niin, että me haettiin pienavustusta tuolle hässäkkäpäiville ja saatiin sitten se 500 €, josta ollaan hyvin kiitollisia. Että Se on silti aika pieni summa, kun puhutaan miljoonista euroista kulttuuripäätöksenteossa. Mitä olet Harri mieltä? Se pieni summa sinänsä. Ne isommat avustukset jaetaan siinä isommassa jaossa sitten. Siellä on riippuen 40 000 pienempään päin, että niitä 500 avustukset. Sellaiset pikkuiset avustukset, jotka on tarjottu niin sillä lailla ympäri vuotta tuleviin pikkuasioihin, niin sitä varten ne pienavustukset on sinne. Ja oli hyvä, että oli tällainen takaportti, joka vähän mahdollisti sitä, että niin se tässäkään päivien yhteyteen sitten. Kuulostaa silti vähän byrokraattiselta. No varsinkin nämä isommat avustukset on, mutta toisaalta niissä pitää pikkusen byrokratiaa ollakin, koska silloin kuitenkin jaetaan meidän yhteisiä varoja ja se ei saa ihan mielivallalla mennä se asia, mutta sitten nyt pienavustusten tarkoitus, kun ne on niitä pienempiä summia, niin ajatuksena onkin sitten, että siinä voi olla vähemmän byrokratiaa. Ottaako nämä kaupungin isot toimijat, niin kuin kaupunginteatteri ja Oulu Sinfonia, sitten huomioon tällaista nuorempia kaupunkilaisia, ja että mitä he haluaisivat ehkä sitten siellä käydä näkemässä ja kuulemassa? Niin. Sä oot kaupunginteatterin hallituksessa, niin Niin. osaat ainakin siitä vähän sanoa. No, ohjelmista politiikasta en pysty ihan varmaksi sanomaan, että mitä siellä on. Kyllä tarkoituksena on tietenkin olla monipuolinen, mutta sehän voi olla, että jos 2 vuoden väleinkin on joku nuorille joku juttu, niin se on enemmän kuin keskimäärin jossakin muussa kaupungissa, joka tietenkin on. Ja kyllähän täysikäistä voi käydä katsomassa mitä tahansa muutakin, jotenkin teennäistä tehdäkään sitä. Ja, mutta sitten on tällä oppilaitosyhteistyötä ja muuta vastaavaa asiaa, mitä myös siis nämä laitokset tekee sitten. Että varsinkin teatterilla on ihan palkattu henkilöstöä varten tekemässä, että jos haluaa hakea niitä asioita, mitä voi tehdä nuorten koulujen ja oppilaitosten ja eri ryhmien kanssa. Mutta se on sitten sellaista tutustumista teatteriin ja teatterin toimintaan sitten, että ohjelmissa saa välttämättä mennä. Kaipaatteko te Lauri ja Jukkis kaupungilta jonkunlaista kulttuuritoimintaa enemmän teille? Tarjoako kaupunki tällä hetkellä teille minkälaista? Semmoinen, mikä teitä kiinnostaisi. no kyllä periaatteessa ei mulla nyt pitää liian vähän vaan tulee ehkä käytyä jossain teatterissa, että ei, mutta se on tollasia niin tosi vaikea sanoa suoraan, että tarvisiko olla jotain kaupungin järjestämää. Niin kuin, Kyllä tuo oma, tai siis meidän yhdistyksen toiminta kyllä syö sitä niin sanottua vapaa-aikaa, että kun ne kuitenkin on viikonloppuihin ja semmoisiin tähtääviä, niin että kyllä sitä vapaan kulttuurin kentältä löytyy niin paljon, mikä itseä kiinnostaa. Niin. Tietenkin siis olisi se hienoa, jos niitä pystyisi jotenkin yhdistämään, että aina sellaisia juttuja, mitkä on kaupallisesti järjettömiä, niin voitaisiin sitten tuhlata yhteisiä rahoja niihin. No minkälaisen tapahtuman tai jonkun muun kulttuurihomman te haluaisitte tänne Ouluun, joko kaupungin tai teidän itsenne järjestämään, tai jos saisitte ihan minkä vaan tänne, niin mikä se voisi olla? Mitä tänne kaivataan lisää? Jaa. Kennedys keikalle vai? Ei, niillä on väärä laulaa. Jotenkin jos se alkuperäiskokoonpanolla saisi, niin se kelpaa. Niin unelmoita sai, niin sinänsä. En tiedä, ehkä itsellä on ollut joskus semmoinen niin kuin ajatus, että kun on paljon näitä teissä itse ihmisiä ja ihmiset osaa tehdä käsillä ja muulla, niin jotenkin yhdistää ne voimavarat ja tehdä joku yhteispläjäys. Ja siis kun on kuitenkin semmoisia käsikirjoittajia ja kirjoittajia löytyy hyvin paljon tästä kaupungista, siis harrastepuolelta, että jos sitä niin kuin käsikirjoitusta ja jotain sitten tätä teknistä osaamista ja tekemistä voisi yhdistää. Punkkiteatteria vaikka sitten. Niin, tai vaikka joku zombie-elokuva. Joo. No mitä Harri, sä varmaan yhdyt tähän näkemykseen vai yhdytkö, että tämmöistäkin voisi tehdä? Mitä on järkevää ja intoa tehdä, niin mitä siinä vastaan resurssit tietenkin on aina oma rajoitteensa, mutta niissä nyt yleensä on mahdollista. No mikä siinä on syysä, että niihin ei yleensä näihin tapahtumiin saada resursseja? Onko se, että siellä ei ole sitä yhtä byrokratiaa ymmärtävää ihmistä, joka hakisi deadlinein aikaan kerran vuodessa sen? Se saattaa olla joskus syy, mutta se taas, siis mun mielestä tuottajuus ylipäätään on kaupungissa vähän kevyissä kengissä tällä hetkellä.
se on se, että siinä pitäisi, että sitä voi palkata ihmisen tekemään sitä hommaa, niin siihen pitäisi olla jo osaamista sen rahan hakemiseen. Ja se on sitten vasta tulossa sen jälkeen, kun se on saanut se ihmisen, joka se pitäisi tehdä. Eli siinä on vähän niin kuin noidankehä. Sellainen, että niin, jos se tuottajuutta pystyisi kehittämään, vaikka yhteistuottajuuden kautta tai jotain tällaista näin. Onko tässäkin se syy, minkä takia kaupungista jakaa ehkä helpommin rahaa juuri tämmöisille isoille omille toimijoille ja omille laitoksilleen? No, totta kai siis kaupunkihan ei avustuksia jaa omille laitoksille, ne menee budjetissa eri lailla. Nyt kaupungin teatteri tulee olemaan sitten avustuksen saaja nyt, kun se yhtiöittäminen menee eteenpäin. Mutta tietyt vakiintuneet tahot, joilla on edelleenkin hyvää toimintaa, niin ei ole perusteltua niissä avustuksissa mennä leikkaamaan siltä pois. Se on sitten, rahat on sillä sidottu, niin se sitten on oma vakuutus. Joo. Voisitte loppuun kertoa, että miten te kukin aiotte seuraavan kerran niin kulttuuria kuluttaa, tai mihin tapahtumaan vaikka mennä osallistumaan? Aloitan vaikka Harri sinä. No, mä oon kovasti harkinnut tässä, että menisinkö huomenna tänne kulttuuripingossa olevaan Beat-iltaan. Mutta jos sinne en päädy, niin sitten sunnuntaina on liput tuonne Oulun työväen näyttämön se Boing Boing -esitykseen. Kyllä. Viimeistään silloin. Mäkin Beat-iltaa olisin ehkä ajatellut, mutta sitten lauantaina on Huutomerkin joku klubi, missä niillä on Helsinki Poetry. No niin, se juttu kuitenkin, niin Ykän pubilla vierailemassa. Klubimeininkiä siis. Entä Jukkis? Jaa. Tuli äkkiä vaikea. Nyt tuli vähän, en tiedä oikeastaan. Varmaan ehkä se Beat-ilta saattaa olla huomenna se. Lähimpänä oma. Niin, se on ainakin lyhyemmän matkan päässä. No niin, hyvä. Kiitoksia vierailusta. Kiitos. Harri ja Lauri ja Jukkis. Kiitos. Kiitos. No siis meidän Kombon vihainen toimittaja Liisa Haapanen on tänään myöskin eräänlaisen vaihtoehtoisen kulttuurin puolella tällä kertaa. Liisa laittoi parin muusikkoystävänsä kanssa performanssin pystyyn tuonne rotuaarille ja kävi myös kyselemässä, kannattaisiko tällaista kulttuuria tukea vähän enemmänkin. Minä olen Liisa Haapanen ja minua ottaa päähän taas. Nimittäin Oulun kaupunki hukkaa rahaa aivan väärin asioihin. Minun mielestäni kaupungin pitäisi tukea enemmän kulttuuria ja tällaisia taiteilijalupauksia, tämmöisiä alkavia taiteilijalupauksia, mitä taustallani näkyy. Mutta kaupunki ei näin tee. Uskomatonta. Onko tuossa sun mielestä kulttuuria, mitä nuo muusikot tuossa Pallovieressä tekee? Joo, siis just katsoinkin, että ihan kiva, että on jotakin muuta täällä välillä kuin normaalia tavallaan arkipäivää. Onko tuo teidän mielestä kulttuuria, mitä nuo muusikot tuossa tekee taustalla? No ainakin kuulostaa hauskalta. Varmaan se on kulttuuria. Onko se kulttuuria? On, ehdottomasti. Riippuu minkä maa. Ei ainakaan Suomen. Onko tuossa susta kulttuuria, mitä nuo soittaa, nuo muusikot tuossa? No en tiedä. Miksi et tiedä? Eikö tuo ole ihan joululauluja? So what do you think about those musicians? I think it's amazing. Varmaan pitäisi harjoitella vielä vähän, mutta... Pitäisikö Oulun kaupungin tukea enemmän ton tyyppistä kulttuuria? No joo, kyllä varmaan. Ei. Kyllä tää voi olla tämmönen ihan yksityinen homma ja ihan yksittäinen tavalla. Ai miksei? Tää sen verran autot jotain vähän. Tämä ei haittaa nyt tänään, mutta sitten muuten niin ehkä ei. Pitäisikö Oulun kaupungin tukea sun mielestä enemmän ton tyyppistä kulttuuria? Voisi olla ehkä paikallaan. Kyllä tää oikeesti näyttää siltä, että nämä aloittelevat taiteilijan lupaukset, niin nämä on varsinainen menestys. Vaikka tuolla kaupunki yrittääkin paraikaa laittaa omista kaiuttimistaan tulemaan jotain omaa musiikkia, niin ei ne vaan ole niin hyviä. No tuota tapahtumaa ei ainakaan ollut rahoituksella pilattu. No ei ollut. Mutta onneksi tuolla Radio Kompon puolella meillä nyt on tulossa oikein kunnon tällaista korkeakulttuuriohjelmistoa. Korkeakulttuurin ystävät Anni ja Salla jatkavat Premissä tätä samaa kulttuurikeskustelua ja myös sinä arvoisa katsoja voit osallistua siellä Shoutboxissa käytävään kulttuurikeskusteluun. Oliko sinun mielestä Liisan ja hänen ystäviensä musiikkiesitys oikeaa kulttuuria? Kerro ja kommentoi päivän lähetystä.
Mutta tässä oli siis TV-kombon viimeinen lähetys, mutta onneksi radion puolella tämä juhlaa on jäljellä vielä kokonaiset 2,5 tuntia. Nyt kannattaa siis pysyä kuulolla. Joo, pysykää siis koneen ääressä sinne 7 saakka. Mutta TV-studio hiljenee nyt. Kiitoksia teille hyvät katsojat, että olette olleet seurassamme nämä 4 viikkoa. Moi moi! Näkemisiin.